Hei, miten voisin palvella sinua? Haluaisin yhden lipun tuonne eläintarhaan. Se tekisi sitten 5 kiblekolikkoa. Ole hyvä. Kiitos paljon. Mutta muistakaa olla varovainen. Eläintarhassamme jotkut eläimet saattavat olla hyvin aggressiivisia tähän aikaan vuodesta. Onpa ihania peuroja. Onpa hienoja. Onko täällä myös apinoitakin? Onpa hienoa, kun siilitkin näköjään makoilee. Tuff, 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 tuff. Tuff. Oh. Kilttikisu. Hei! Mitä täällä oikein tapahtuu? Ja miksi apinoiden häkki on kaadettu? No, kun minä menin katsomaan leijonia, tuo yhtäkkiä vaan raivastui minulle ja alkoi jahtaamaan. Ja sitten kun minä menin tuonne, kun me juostiin kilpaa, niin tuo leijona kaatoi sen apinan häkiin. Pumba, emmekö me ole puhuneet tästä? Sinut täytyy taas viedä eristyshäkkiin. Häpeä. Sieltä et ainakaan lähde jahtaamaan viattomia asiakkaita. Kiitos eläintarhanjohtaja, minua pelotti kauheasti ja olisin jo halunnut jatkaa vielä kierrosta, mutta kun tämä tapahtui, niin sitten en uskaltanut. Ymmärrän varsin hyvin. Voit tulla joku toinen päivä eläintarhaamme jatkamaan kierrosta. Tiedän, Pumba on hieman kärsimätön ja arka, mutta kyllä se siitä. Kiitos. Eipä mitään, mutta minun täytyy nyt jatkaa töitä. Hei hei! Hei hei.